Kiitos. Mukava olla tässä, varsinkin kun tapahtumapaikka on kadun toisella puolella, missä itse asun, niin oli aika helppo tulla tänne. Ja kiitos kutsusta ja mukava nähdä tosiaan, että täällä on paljon ihmisiä paikalla ja sitten myöskin tervetuloa te siellä striimin ääressä, kuvaruutujen ääressä. Joitain vuosia sitten mä olin radiossa haastattelussa erään kollegani kanssa ilmastonmuutokseen liittyen, ja siinä toimittaja sitten kysyi, että no kuinka lämmintä Suomessa on 50 vuoden päästä, niin ennen kuin ehti edes miettiä vastausta, niin vieressä istuva kollegani sanoi, että se on 4,7 astetta lämpimämpää. Mä meinasin pudota siinä vaiheessa palliltani ja pienestä sokista toivuttuani sitten kuitenkin jatkoin keskustelua ja siitä tuli lopulta ihan hyvä ja mielenkiintoinen keskustelu, mutta tämä ilmastotiede on ehkä poikkeuksellinen tieteenala siinä mielessä, että harvaan tutkimussuuntaan on nykymaailmassa ladattu yhtä suuria paineita ja odotuksia luotettavan, oikean ja käyttökelpoisen tiedon tuottamiseksi. Yhteiskunta ja poliitikot haluaa ilmastotutkijoilta selkeitä ja yksiselitteisiä vastauksia, mieluiten tarkkoja lukuja. Ja sitähän tässä nyt kollegani oli tarjoamassa. Joskus meitä suorastaan kehotetaan unohtamaan epävarmuudet ja pureutumaan faktoihin. Muistan Kööpenhaminan ilmastokokouksen alla, johon ladattiin valtava määrä odotusarvoa silloin 2009, niin Tanskan pääministeri piti aloituspuheen, jossa hän suorastaan sanoi tutkijoille, että tutkijat, unohtakaa epävarmuutenne ja antakaa meille tarkkoja lukuja. Päättäjät ei välttämättä ota tai ei osaa ottaa yhtä tosissaan tiedon epävarmuudesta raportoivaa tutkimusta kuin sellaista tutkimusta, joka antaa yhdet tarkat lukemat kaikille niille muuttujille, joista ollaan kiinnostuneita. Ja jotkut tutkijatkin sitten tarttuvat tähän syöttiin ja alkaa toimittaa tavaraa kysyntään sopivana mittatilaustyönä. Ja tästä nyt varmaan ehkä oli kyse tässä 4,7 asteen arviossa tai suorastaan niin kuin tarkan numeerisen arvon heittämisessä. Albert Camus on sanonut, että totuus sokaisee kuin valo. Valhe sen sijaan on kaunista hämyä, jossa jokaisen esineen ääriviivat piirtyvät selvästi näkyviin. Ehkä pikkusen pistää ajattelemaan ja kallistaa vähän päinvastoin tämän valheen ja totuuden tai epävarmuuden ja varmuuden välisen rajapinnan. Brittitutkija McKenzie on kehittänyt tällaisen varmuusloukku-käsityksen tai teorian certainty true, joka lähtee siitä, että miten epävarmuus kehittyy, kun se välittyy tiedon portaalta toiselle ja yhteiskuntaan. Ja tuossa vasemmalla me nähdään alhainen epävarmuus ja tuolla korkea epävarmuus. Täällä orikoa lähellä on, alkupistettä lähellä on ne, jotka on suoraan tekemisissä aineistojen, datan keruun, mittausten, mallinnusten kanssa. Täällä porukassa yleensä epävarmuus on aika iso, jos me ollaan tietysti rehellisiä ja meillä on mittarit myöskin tunnustaa se. Ja mä jo tässä vaiheessa sanon, että nykyisen tietojen käsittelytieteen ja datalouhinnan ehkä kallein timantti, mitä on antaa koko tieteelle, on tämä epävarmuuden parempi tunnistaminen. Siihen on nyt
paljon menetelmiä ja se tietysti on tärkeä tutkimuksen kaikissa vaiheissa. Mutta sitten kun tämä tieto siirtyy yhä enemmän tiedon soveltajiin kohti, on ne sitten opettajia tai päättäjiä tai politiikan tekijöitä, joilla on käyttöä tälle tieteelle, niin me havaitaan, että tämä epävarmuus ikään kuin unohtuu tästä kuviosta hyvinkin pitkälle. Ja tähän ehkä voi mediankin lukea. Ja varmuus alkaa olla aika iso asia ja epävarmuus heikko. No sitten kun me mennään tästä vielä pidemmälle, sitten sanotaan nyt ehkä sitten ihan normaaliin kadun tallaajiin, jotka ei välttämättä tästä aiheesta tai aihepiiristä ole siihen perehtynyt eikä tietoa kovin paljon kertynyt, niin sitten taas tämä epävarmuus tietysti kasvaa huomattavasti. Ja tämä me ehkä nähdään myöskin hyvin helposti, vaikka nyt Twitter-keskustelua seuratessa. Mäkin nykyisin osallistun aika paljon tuolla Twitterissä sosiaalisen median keskusteluun, ja siellä on hyvin paljon huutelijoita, jotka huutelee ikään kuin varmaa tietoa, vaikka itse asiassa se heidän tietonsa on hyvinkin epävarmaa. Eli se ei oikeastaan pohjaudu sit enää mihinkäs se on, mitä täällä alkutuotannossa tehdään, vaan se on sitten näitä mielikuvia tai kognitiivista dissonanssia tai kulttuurista kognitiota, mikä heijastuu sitten täällä mielipiteisiin. Mutta tämä on mielenkiintoinen niin kuin asetelma ymmärtää tämä. Tieteessä epävarmuus jaetaan niin kuin kahteen tällaiseen eri epävarmuuden luokkaan. Puhutaan aleatorisesta epävarmuudesta tai episteemisestä, epistemologisesta epävarmuudesta. Ja se on seurausta tutkittavan ilmiön perimmäiseen olemukseen liittyvästä ennustamattomuudesta ja aidosta satunnaisuudesta. Mitä liittyy mihinkin ilmiöön? Ja nyt on tärkeää, että sitä ei ole mahdollista poistaa keräämällä vaan lisää havaintoja, vaan se on ikään kuin olemassa oleva kätketty epävarmuus, joka liittyy siihen itse ilmiön episteemiseen tai onttiseen olemukseen, ontologiseen olemukseen. No joo, nyt mä sanoin väärin eli tämä toinen on nimenomaan sit nimeltään episteeminen epävarmuus. Ja siis tämä on ontologista epävarmuutta. Episteeminen epävarmuus seurausta siitä, että me ei tiedetä ilmiöstä niin paljon kuin olisi mahdollista tietää. Ja tätä epävarmuutta on mahdollista sit puolestaan vähentää esimerkiksi mittauslaitteen teknistä tarkkuutta parantamalla tai otosjoukon kokoa kasvattamalla, tekemällä lisää havaintoja, kasvattamalla dataa. Ja tähän tietysti pohjautuu se, että meillä on nykyisin valtavia datapankkeja, puhutaan big datasta, iso data, jolla tietysti me päässään häivyttämään epävarmuutta, mitä aineistoon liittyy, niin että meillä on isot otosjoukot ja me pystytään niiden avulla tekemään luotettavampia havaintoja ja tarkemmat mittausvälineet. Lähtee nyt vaikka siitä, että miten nyt vaikka lämpötilaa tai sademäärää on tässä vuosisatojen kuluessa mitattu, niin kyllähän se tarkkuus on nykyisin ihan toista luokkaa kuin silloin aikoinaan, jolloin elohopeamittarilla mitattiin lämpötilaa tai sadetta kerättiin joihinkin ei-standardoituihin astioihin. Nykyisin kaikki mittausmenetelmät on hyvinkin keskenään vertauskelpoisia niin kuin monessa suhteessa. Ilmastonmuutos, jos nyt tullaan siihen, niin se on ehkä ongelmana semmoinen, että se kätkee jo sisäänsä
tiettyjä vaikeuksia. Puhutaan kesyistä ongelmista ja sitten tämmöisistä noidutuista, ilkeistä ongelmista. Wicked problem. Tämmöisestä kesystä ongelmasta voidaan mainita esimerkkinä vaikkapa otsonikato, joka ei sinänsä ole tietysti ilmiönä kesy, mutta ongelmana huomattavasti helpompi kuin ilmastonmuutos, vaikka otsonikatokin liittyy ilmastonmuutokseen ja otsoni on yksi tekijä siinä. Mutta joka tapauksessa otsonikato johtui tietyistä muutamasta kaasusta tai ainesosasta, jota käytettiin erilaisissa jäähdyttimissä tai muoveissa, jääkaapeissa, eli freoneista. Kun se voi kohdistaa tämmöiseen tekijään, ja sitten tehtiin Montrealin sopimus, joka oivallisesti on pystynyt kitkemään nämä vaaralliset aineet pois kuvioista, niitä ei enää käytetä, ne on korvattu muilla aineilla. No se ei merkitse, että tämä otsonikato olisi kokonaan voitettu ongelma, että edelleenkin meillä on aika ajoin otsoniaukkoa ja vaarallista UV-säteilyä pääsee erityisesti napa-alueilla tunkeutumaan tänne maan pinnalle. Mutta joka tapauksessa se on niinku sellainen kohdennettu ongelma, johon löytyy yksi ratkaisukeino ja Montrealin sopimus, joka muuten on myöskin ilmastosopimuksena, vaikka sitä ei koskaan tehty ilmastosopimukseksi ilmastonmuutosta sinänsä hillitsemään, niin se on ollut huomattavan tehokkaampi kuin esimerkiksi tämä Kioto-protokolla toistaiseksi. No, ilkeä ongelma, mitä sillä on niin kuin tunnusomaista? Ehkä tuo oikean puolen kuva hahmottaa sitä aika hyvin, että mihin tuossa niin kuin, autonsa parkkeeraasi, saa aika pitkään ajatella, että milloin siihen olisi mahdollista ja millä pelimerkeillä niin autonsa parkkeerata. Tämä ilkeä ongelman koko käsitteestö, niin se ei tullut ilmastonmuutoksen yhteydessä, vaan itse asiassa kaupunkisuunnittelun yhteydessä. Kaupunkitutkijat koki, että kaupungin suunnittelu on äärimmäisen ilkeä ja wicked problem. Ja sille kehitettiin tällaisia tunnuspiirteitä sit tällä ilkeän ongelman koko vyyhdelle, että ongelmaa ei voi määritellä eksaktilla tavalla, ei ole keinoa tietää, milloin ongelma on ratkaistu. Eri ratkaisut eivät ole joko oikein tai väärin, vaan joko toisiaan parempia tai huonompia monien eri kriteereiden suhteen. Jokaista ilkeää ongelmaa voidaan pitää toisen ongelman oireena. Jokainen ongelma on ainutkertainen. Paikalliset hyvät ratkaisut voivat aiheuttaa suuria ongelmia muualla järjestelmässä. Eli tämmöisiä on tyypillisiä niin kuin tälle ilkeälle ongelmalle tunnusomaisia piirteitä, ja ne ei tietysti aina kaikkien ongelmien kohdalla nämä kaikki toteudu, mutta osa toteutuu. Jos me nyt otetaan vaikka tämä ilmastonmuutos, niin tämähän on hyvin tyypillinen tämmöinen ilkeä ongelma, että mitä kautta me lähestytään ilmasto-ongelmaa. Mikä ongelma se on? Onko se primaarisesti ilmakehän ongelma? Onko se väestönkasvun ongelma? Talouden ongelma? Energiaongelma? Kulutusongelma? Meidän kulutustottumuksista johtuvaa? Teknologian tuoma, ikään kuin tämmöinen teknologian itsessään synnyttämä vääjäämätön ongelma, luonnonvarojen käytön ongelma, tasa-arvon ongelma, poliittinen ongelma. Jos lukee vaikka Naomi Kleinin kirjallisuutta, niin hän hyvin pitkälle näkee, että ilmastonmuutos on kapitalismin synnyttämä ongelma, ja jos päässään eroon kapitalismista, niin ongelma ratkeaa itsestään. No onko se tieteellinen ongelma, saasteongelma, sosiaalinen ongelma, kommunikaatio-ongelma? Eli meillä on monia eri reittejä lähestyä
ilmastonmuutosta niin kuin ongelmana, mikä tekee siitä juuri ilkeän. Ja toisaalta sitten, jos me halutaan torjua sitä ongelmaa, niin mikä kärki edellä me lähdetään liikkeelle? Nythän vaikkapa se, että mehän katsotaan ikään kuin onnistumista mitataan päästöjen vähentämisellä, kuinka paljon päästöjä vähentyy minäkin vuonna, mutta sitten jos katsoo ilmakehää, niin siellä toistaiseksi ei ole vähentynyt mikään. Hiilidioksidi jatkaa ihan normaalisti nousuaan. Covidin aikana vuonna 2020 ilmakehäpitoisuudet putosi aavistuksen verran, noin 0,3%, mutta palautui pian. Sen sijaan päästöt leikkautu noin 7%, eli 2,6 gigatonnia päästöjä väheni Covidin aikana, mikä tietysti oli aivan huikea saavutus. Koskaan ihmiskunnan aikana ei onnistuttu yhden vuoden aikana niin paljon päästöjä vähentämään. Se on tietysti meille myöskin toivoa antava, että jos me nyt ajatellaan sitten vaikkapa Covidia, koronapandemiaa, niin totta kai se oli hirvittävä kärsimys ja suru monelle, sitä en vähättele niin kuin yhtään, mutta toisaalta kuitenkin kaikki pyöri meillä. Kauppa kävi ja ihmiset liikkui ja me saatiin ruokaa ja sähköä. Eli tässä mielessä maailma ei ikään kuin pysähtynyt Covidin aikana ja silti me onnistuttiin päästöjä leikkaamaan 2,6 gigatonnia eniten kuin koskaan ihmiskunnan historiassa. Eli se antaa mahdollisuuden, että tämä, jos toistuisi vaikkapa joka vuosi tästä eteenpäin, niin ilmastonmuutos olisi pikkuhiljaa taitettu. Mutta sitten jos me ajatellaan päästöjen vähentämistä, niin esimerkiksi tämmöinen japanilainen tutkija professori Kaija, jo 90-luvun alussa kehitti tällaisen Kaija-identiteetin tai Kaija-kaavan. Ja hän sanoi, että päästöjä voidaan vähentää vain rajoittamalla väestönkasvua, rajoittamalla talouskasvua tai vähentämällä talouden hiili-intensiivisyyttä. Että nämä on niin kuin brutaalia aritmetiikkaa, että näillä keinoilla vaan vähentämistä syntyy. Eli tässä me nähdään, kuinka se kietoutuu tähän talouden, energiakysymysten, teknologisen ongelman vyyhdiksi tämä ilmastonmuutos. Eli se on ilkeä ongelma. Jotkut kuvaa sitä tämmöisenä yhteiskunnallisena sekasortona ikään kuin tämän tyypin ongelmana, jossa on niin kuin näitä samoja elementtejä, mitä mä tässä äsken sanoin. Ehkä vielä se, että ainakin joillain ihmisillä ja valitettavan usein aika monella on tämmöinen vastustus myöskin muutosta kohtaan, eli tämä hidastaa näitä toimenpiteitä. Ja ilkeä ongelma, niin jotkut on sitten vielä kehittänyt tällaisen termin kuin superilkeä ongelma. Ja sille on sitten taas ominaista se, että ratkaisulla on kiire, ei ole keskitettyjä ratkaisijoita. Vaikka meillä on YK, mutta silti esimerkiksi ei YK voi päättää eri maiden asioista tai veroratkaisuista tai talouskasvun arvoista tai raja-arvoista. Se voi ainoastaan vaan olla tällainen sopimuselementti, mutta eihän edes sanktioita aiheudu välttämättä niille toimijoille, jotka ei täytä sitten YK:ssa sovittuja pelimerkkejä. Ja sitten tietysti, että ratkaisijat myös aiheuttavat ongelman, eli kukaan meistä ei pääse niin kuin tästä ongelmasta ikään kuin kurkistelemaan sivusta, että mitä te siellä ihmispoloset niin kuin tällaista ongelmaa aiheutatte. Että me ollaan ihan kaikki osa sitä, että tietokone on tehty hiilellä, tämä pöytä on tehty hiiltä käyttäen. Koko meidän elintaso, koko meidän koulutusjärjestelmä on luotu niin, että se aiheuttaa päästöjä. Tämä hiili on ikään kuin kaikkialla
ja hiilidioksidi ja tämän synnyttävä ilmiö on ihan meidän sekä materiaalisessa todellisuudessamme että immateriaalinen todellisuus. Meidän hyvinvointi ja päiväkodit ja neuvolat on pystytetty hiilidioksidin avulla tai hiilidioksidia ilmakehään pukaten hiilen ja fossiilisten raaka-aineiden varassa. Sekä materiaalit että sitten energia. Nyt esimerkiksi täytyy muistaa, että päästöistä noin 1/4 syntyy vain muutaman tuotteen tekemisestä. Ja niitä on teräs, sementti, lannoitteet ja muovi. Nämä 4 tuotetta niin meidän koko päästöistä, ihmiskunnan päästöistä, tuonne ilmakehään hiilidioksidipäästöistä syntyy noin 1/4. Eli kaikki materiaalit on tässä myöskin mukana ja se on niinku tämä asia. No nyt jos me sitten katsotaan tätä ilmastonmuutosta ja lähdetään siitä, että se on jo lähtökohtaisesti tämmöinen ilkeä ongelma, ellei jopa superilkeä ongelma, koska ratkaisujen täytyy tulla pian. Niin kun me sitten halutaan tätä tietoa, että no miten tämä koko systeemi tässä kehittyy ja mikä on meidän tulevaisuus ja mitkä on ne optimaaliset keinot torjua tai sopeutua ilmastonmuutokseen, niin meillä aukeaa tämä niin kuin ikään kuin tämä tulevaisuuksien iso maailma. Ja näitä tulevaisuuksia on iso määrä. Eli jos me ajatellaan ajan kuluessa, niin tämä havaintoesimerkki tässä, niin se erottelee tällaisten eri tulevaisuuksien ikään kuin avaruuden. Ne ei ole yksittäisiä pisteitä, vaan ne on kehiä, jota kohti mennään. Ja nyt meillä on tietysti semmoinen niin sanottu business as usual tulevaisuus. Että jos me mennään nykyisillä asetuksilla, niin mitä tulee tapahtumaan 20, 50 vuoden päästä tai vuosisadan lopussa. Mutta tämäkään ei ole yksittäinen piste, vaan se on kehä. Sielläkin on monia tulevaisuuksia, jopa siinä. No sitten jos me mennään tämmöisiin muihin niin kuin todennäköisiin tulevaisuuksiin tai uskottavaan tulevaisuuteen, plausible, mahdolliseen tulevaisuuteen, niin silloin tämä avaruus ikään kuin alkaa laajentua meidän silmiemme edessä yhä enemmän. Ja näitä tulevaisuuksia alkaa tulla jatkuvasti enemmän. No jossain vaiheessa me tullaan kohtaan, jossa todennäköisyydet tippuu ihan valtavan pieniksi. Ja me voidaan sanoa, että se on absurdi tai mieletön tulevaisuus. Mutta silti tätäkään ei ehkä voi kokonaan sulkea pois, koska pienikin todennäköisyys voihan sekin realisoitua joissain olosuhteissa. Ja tämä epävarmuus, mikä tässä nyt sitten heijastuu kaikkeen, niin se toimii molempiin suuntiin. Meidän tulevaisuus voi olla ilmastonmuutoksen suhteen kohtalokas, hyvinkin kohtalokas, tai se ei välttämättä ole aivan niin kohtalokas, ja me pystytään jollain lailla hallitusti se kohtaamaan ja siihen sopeutumaan, jos me tehdään oikeanlaisia toimenpiteitä, jolloin me ollaan täällä jopa toivottavassa tulevaisuudessa. Ja tämähän tietysti pitäisi olla se, mitä kohti me mennään, tämä toivottava tulevaisuus. Mutta siinäkin on niinku aika iso tämmöinen avaruus, että kuinka toivottava se voi olla, kuinka hyvä se voi olla. Ja esimerkiksi silloin tullaan kysymyksiin tämmöisistä kriittisistä kynnysarvoista. Jos me ylitetään joissain kohtaa maapallosysteemiä, tämmöisiä kriittisiä rajoja, niin silloin tämä palautuminen on huomattavasti vaikeampaa. Silloin kuviin astuu tämmöinen välys, eli hystereesi, ilmiöt, jotka ylittää tämmöisen tipping pointin, kynnysrajan, kynnysarvon,
ja ne on uudessa tilassa, niin ne ei enää palaudukaan siihen entiseen tilaan siinä samassa parametrin raja-arvossa kuin missä ne keikahti sinne ei-toivottuun tilaan. Ja tämähän me nähdään vaikka meidän tässä Itämeressä tai tuossa, mitespäin me nyt tässä ollaan, tuossa Itämeressä ihan vieressä. Eli vaikka sinne on päästöjä vähennetty, erilaisia maatalouden, metsäteollisuuden, muun teollisuuden päästöjä, kaupunkien, kotitalouksien päästöjä nyt tehokkaasti kuitenkin vähennetty, niin silti tuntuu, että se ryökäle ei niin kuin palaudu siihen hyvään tilaan. Eli me kohdataan nämä samean veden ja leväongelmat niin kuin joka ikinen kesä. Se johtuu juuri tästä hystereesistä välyksestä, mikä operoi näissä systeemeissä. Eli sinne on aikanaan pumpattu niin paljon sitten ravinteita ja muita myrkkyjä myöskin, että ne on varastoitunut siihen systeemiin, ja niistä on tullut tämän systeemin niin kuin sisäiseen kiertoon vaikuttavia tekijöitä. Ja niinpä se, että vaikka me vähennetään päästöjä sitten hyvinkin radikaalisti, ja päässään samoihin arvoihin, missä me todetaan, että vaikkapa Itämeri tuli huonommaksi 1800-luvun loppupuolella tai 1900-luvun 20-30-luvulla, niin vaikka me päästäisiin näihin arvoihin sitten tässä ulkoisessa kuormituksessa, niin systeemi ei toivukaan välittömästi, vaan siinä on tämä hystereesi-ilmiö, välys, joka nähdään vaikka magnetismissakin. Jotkut tavarathan jää magneettisiksi senkin jälkeen, kun sieltä tämä magneetin vaikutus häviää, mikä on myös yksi osoitus hystereesistä. No joka tapauksessa siis tämä avaruus on iso. Ja jos me katsotaan sit tarkemmin, että mistä tämä johtuu, tämä epävarmuus, mikä esimerkiksi tulevaisuuteen liittyy ilmastonmuutoksessa, niin me voidaan fraktioida se tämmöiseen niin kolmeen pääkomponenttiin. Meillä on ensinnäkin tämä emission uncertainty, eli päästöjen kehitys. Minkälainen päästöpolku tulevaisuudessa tulee leimaamaan meidän yhteiskunnallista kehitystä? Ja tähän IPCC, eli hallitusten välinen ilmastopaneeli, on ottanut erilaisia päästöpolkuja. Kuinka päästöt tulee kehittymään, kuinka onnistuneesti päästöjä pystytään vähentämään ja kuinka hiilivapaasti tuotantoa ja taloutta pystytään pyörittämään jatkossa. Mikä on väestönkasvu, ennusteet. Ja nämä kaikki yhteen laskettuna niin päässään tällaisiin päästöpolkuihin. Ja ne tuo tietysti tämän vihreällä esitetyn virheen tai epävarmuuden näihin malleihin. Eihän me tiedetä, miten, jos vaikka vuonna 2025 yhtäkkiä päätetäänkin niin lakkauttaa kaikki hiilivoimalat maailmassa, niin se on hyvinkin selkeästi tähän vaikuttava tekijä. Tai että niitä rakennetaan koko ajan lisää, niin kuin nyt valitettavasti tapahtuu. Esimerkiksi Euroopassa monessa maassa nyt kivihiiltä poltetaan huomattavasti enemmän kuin edellisenä vuonna, koska tämä Venäjän energiatuontivaje pyritään nyt valitettavasti korvaamaan kivihiilen polttamisella. Toivottavasti se ei kestä kauan, koska kivihiili on omasta mielestäni koko ilmastopolitiikan tärkein kohde. Kivihiilestä pitää päästä eroon. Se on ominaispäästöltään selvästi suurin, eli tuotettua energiayksikköä kohti kivihiilestä pääsee päästöjä ilmakehään huomattavasti enemmän kuin muista fossiilisista ja tietysti enemmän kuin sitten uusiutuvista ja ydinvoimasta ja muusta niin sanotuista puhtaista energiatuotantomuodoista. Mutta se kivihiili on kaikkein pahin. Ja valitettavasti
kun katsoo maailmanlaajuisesti kivihiilivoimaloita, niin valtaosa niistä on elinkaarensa alkupäässä, eli ne on hiljattain perustettu ja rakennettu. Ne on noin 5-10 vuotta vanhoja, niin kuin isoin osa maapallon kivihiilivoimaloista. Ja jos ne annetaan tupruttaa ja operoida koko elinkaarensa loppuun, mikä on noin 50-60 vuotta tuommoisen hiilivoimalan elinikä, niin me saadaan melko suurella varmuudella heittää hyvästi näille 1,5 asteen tai 2 asteen ilmastotavoitteille. Mutta mä voisin tästä pitää pitemmänkin luennon aiheesta, että mikä on niin järkevä ilmastopolitiikan tavoite. Ja mun mielestä konkreettinen tavoite on kivihiilestä luopuminen. Se on mitattavissa oleva, se on monitoroitavissa oleva asia ja se pitäisi olla semmoinen niin iso haaste. On joitain mallisimulaatioita, esimerkiksi tämä ilmastoguru Jim Hansen on tehnyt malleja, jossa hän toteaa, että maapallo saattaisi kestää jopa niin kuin tämän lämpötilan nousun kannalta maakaasu ja öljyn käytön, jos kivihiilestä luovuttaisiin. Eli se kivihiili on niin iso päästölähde, että se on se, mikä pitää niin kuin ehdottomasti korvata. No se on tätä epävarmuutta, mikä tulee siitä, että miten nämä päästöt tulee kehittymään jatkossa. Sitten meillä on tämä ilmastoresponssin epävarmuus. Ja tähän sitten liittyy myöskin tämä mallinnuksen epävarmuus. Eli miten ekojärjestelmät, ekosysteemit, meret ja ilmakehä itsessään, biosfääri, miten se reagoi lämpenemiseen. Koska nämä palautteet, mitä ekosysteemeissä tulee lämpenemisen tuloksena ja hiilidioksidin lisääntymisen tuloksena, ne yli kaksinkertaistaa joidenkin tutkimuksen mukaan jopa lähes kolminkertaistaa tämän hiilidioksidin vaikutuksen. Eli se hiilidioksidin suora vaikutus maapallon lämpenemiseen on ehkä vain noin 1/3 lopputulemasta, mitä lämpötiloissa näkyy. Kaikki muu tulee näiden ekosysteemien palautteiden kautta. Mä kohta tulen pikkusen tarkemmin niihin palautteisiin, minkä muotoisia ne on. Ja sitten meillä on tietysti tämä luontainen vaihtelu, joka on ilmastojärjestelmässä jatkuvasti läsnä, sisäinen vaihtelu. Ja nyt vaikka ihminen on tullut dominoivaksi tässä ilmastonmuutoksessa, niin se ei tarkoita sitä, että nämä luontaiset mekanismit, maapallon ilmastojärjestelmän sisäinen vaihtelu tai värähtely, että nämä olisi hävinnyt jotenkin kunnioituksesta takavasemmalle siinä vaiheessa, kun ihminen tuli mukaan. Kyllä ne on siellä taustalla jatkuvasti, ja me havaitaan se monella tapaa, vaikkapa Tyynen valtameren nämä isot värähtelyt, El Niño, La Niña-ilmiöt, jotka vaikuttaa maapallon laajuisesti lämpötiloihin, sademääriin, niiden jakautumiseen ja tekee alueellisia eroja hyvin laajoille alueille ympäri maapalloa. Mutta tämän lisäksi vaikuttaisi, että nämä sisäiset ikään kuin oskillaatiot tässä ilmastossa, niin ne on yhteydessä toisiinsa myöskin. Eli maapallolla on paljon tällaisia niin kuin joko ilmanpaineeroihin syntyneitä tai sitten valtamerien lämpötiloihin, pintalämpötiloihin liittyviä tällaisia erilaisilla taajuuksilla operoivia värähtelyitä, joilla on vaikutus alueellisiin ja maapallon laajuiseen ilmastoon. Ja nykyisin on esitetty tällainen niin kuin stadionaaltoteoria. Nyt olisikin hyvä jumppa, tehdä sieltä lähtee stadionaalto, tämmöinen, no niin, oi, hyvä.
niin heräätte tässä. Niin tällä tavoin ikään kuin, ainakin teorian mukaan, niin nämä maapallon sisäisen vaihtelun osat olisi ikään kuin yhteyksissä toisiinsa niin, että yksi värähtely, mitä tapahtuu, vaikka nyt meillä tämä Pohjois-Atlantin värähtely, mikä vaikuttaa meidän sääoloihin hyvinkin voimakkaasti, niin se indusoi, ikään kuin laittaa liikkeelle toisen värähtelyn, ja näin ne kiertää maapalloa nämä värähtelyt, ja ne on ikään kuin tällaisessa kaukoyhteydessä toisiinsa. Puhutaan telekonnektiosta niin kuin ilmastotermeillä. Eli tämän tyyppisiä sisäisiä vaihtelun osia meillä on. Ja sen vuoksi monet ilmiöt, vaikka sademäärä Sahelin reuna-alueella ja Grönlannin lämpötila, ne saattaa hämmästyttävästi olla yhteyksissä toisiinsa. Joko ne on niin kuin samanaikaisesti molemmat tietyssä asennossa, vaikkapa lämmintä molemmissa, erityisen lämmintä, tai sitten ne on antifaasissa, niin kuin vastakkaisissa, mutta joka tapauksessa ne näyttäisi olevan niin kuin kaukovaikutuksessa toisiinsa. Ja tämä on varsin mielenkiintoista. Ja nyt tätä sitten on tätä epävarmuutta niin yritetty erilaisilla malleilla sitten niin kuin jäsentää yhä tarkemmin ja ottaa tätä aikaperspektiiviä mukaan siihen, että miten tämä epävarmuus ikään kuin kehittyy ajan funktiona, siis siihen otetaan ajan perspektiivi, mutta myös alueellinen perspektiivi. Ja tässä nyt en mene näihin malleihin sen tarkemmin sano, vaan että IPCC käytti tässä viimeisessä raportissa näitä CEMIT-6-malliperheen malleja, mutta malleja on muitakin, ja nämä on tällaisia laajoja maapallosysteemiä koskevia malleja. Ja tässä on nyt tätä epävarmuutta ikään kuin mallinnettu, miten se vaihtelee näissä eri malleissa. Ja tässä on tämä sama sisäinen vaihtelu ilmastojärjestelmän, sitten tämä mallivirhe, mikä tulee siis näistä takaisinkytkennöistä, feedbackeista ja niiden niin kuin huomioimisesta, kuinka hyvin malli pystyy ne ottamaan huomioon. Ja sitten tästä skenaariosta, joka on siis tämä päästöpolku. Ja me nähdään, että ne ei ole vakioisia, vaan erityisesti, jos me katsotaan mitä mallia tahansa, niin tämä sisäinen vaihtelu on tässä niin kuin lyhyellä aikajänteellä, joka tuo huomattavaa osaa tätä epävarmuutta. Mutta sitten tietysti kun mennään pitemmälle ajassa kohti tulevaisuutta tämän vuosisadan loppupuolelle, niin sitten nämä muut virhelähteet, erityisesti tämä päästöpolku, mitä päästöissä tapahtuu ja mitä näissä sosioekonomisissa mittareissa tapahtuu väestön kasvussa ja muuta talouskasvussa, niin nämä tulee vallitsevaksi. Ja siinä välillä sitten nämä niin kuin malliepävarmuudet on erityisen suuria. Ja täällä me nähdään sitten näitä yksittäisiä ajoja, mitä sitten sitä todennäköisyyspilveä tai jakaumaa, mitä näistä ilmastoajoista, simulaatioista sitten syntyy, jos ne otetaan sieltä ihan ikään kuin erilleen ne ajot. Tässä nähdään sitten alueellista vaihtelua myöskin, että punaisella on esitetty mitä punaisempaa, niin sitä suurempi tämmöinen epävarmuus sisältyy näihin malliajoihin ja koko systeemin kehittymiseen. Me tietysti nähdään, että tämä punainen kasvaa, kun mennään ajassa eteenpäin, mutta myös silloin alueellisesti aika isoja vaihteluja. Joillain alueilla on niin kuin helpompi tietyssä mielessä ennustaa tai simuloida vaikkapa keskipitkää kehitystä
mutta sitten epävarmuudet kasvaa jossain kohtaa esimerkiksi siten, että me ei pystytä tietämään, että miten nämä takaisinkytkennät kehittyy alueellisesti, koska ne ei ole vakioisia. Nekin muuttuu, kun ilmasto lämpenee, niin palautteet myöskin muuttuu järjestelmässä. Ja tämä nyt ehkä vaan tämmöisenä visuaalisena karttana näkee tämän epävarmuus ikään kuin kentän. No mallien tulkinnassa me voidaan tehdä kaksi tämmöistä niin kuin vakavaa virhettä. Toinen on olettaa, että mallit on täysin samanlaisia kuin ne järjestelmät, joita ne kuvaavat. Mutta mallit oikeastaan vaan lähestyy järjestelmään. Ne ei pysty, esimerkiksi ilmastojärjestelmä on niin monimutkainen ja kaoottinen systeemi. Siellä on paljon tämmöistä stokastista ilmiötä, ne ei ole vastaavat kuin järjestelmä, mitä me malleilla tehdään. Vaikka nykyisen mallit on kehittyneitä ja erittäin raffinoituneita, me voidaan hyvinkin niin kuin hienosti mallilla simuloida tulevaisuutta, mutta tästä epävarmuudesta me ei päässä eroon, koska ne ei ole samoja kuin nämä järjestelmät. Ja sitten, että kaikki mallin piirteet sisältyy järjestelmään, jota se kuvaa. Meillähän voi olla paljonkin piirteitä malleissa, jotka ikään kuin ei sisälly järjestelmään, tai järjestelmässä voi olla osia, jotka on tätä kuuluisaa Donald Rumsfeldin sanontaa, tuntemattomia. Eli meillä voi olla tekijöitä, jotka on tuntemattomia myöskin itse systeemissä, joita me ei vielä tiedetä eikä edes osata ajatella, mitkä kaikki tekijät systeemissä operoi. Eli kaiken tämän tuloksena niin mallit on otettava vakavasti, mutta ei välttämättä kirjaimellisesti. Tämä on ehkä hyvä tämmöinen niin mallien tulkinnassa sellainen ohjesääntö. Siis mallissahan on tietysti hyvä se, että se antaa aina tuloksen. Niin sehän on niin kuin loistavaa. Mallinnuksessa ei koskaan tarvitse jäädä niin kuin tutkijanakaan niin kuin semmoiseen, että nyt ei tullut mitään tulosta, mitä aika monesti tutkimuksessa voi olla, että eipä saanutkaan mitään tulosta. Tai ainakaan sellaista, joka olisi niin kuin tilastollisesti merkitsevä tulos. Ja meillä ei valitettavasti ole tiedesarjoja, jotka ottaisi julkaisuja, joissa ei ole tilastollisesti merkitseviä tuloksia mukana. Tämä on minusta ihan vakava puute. Sellainen sarja olisi erinomainen, joka myös raportoisi asioita, joita ei pystytty todentamaan, koska se ikään kuin tämä vaatimus, että aina pitää olla näitä niin kuin selvästi tilastollisesti tuloksiksi määriteltäviä lopputulemia, niin se myöskin ikään kuin pakottaa tiedettä tiettyyn suuntaan. No joo, tämä on, mutta kun me ollaan luonnonfilosofian seurassa, eikö saa vähän tällaista niin kuin filosofoidakin? No joo, sitten tässä on vielä sitten näitä samoja malliajoja, mutta lähdetään siitä, että otetaan joku vuoden aika ja joku ihan spesifi alue maapallolta, vaikka eteläinen Tyyni valtameri tai Seattlen talvilämpötilat, niin miten nämä eri epävarmuudet ikään kuin käyttäytyy näissä olosuhteissa? Me nähdään vaikka Seattlen talvilämpötiloissa, että silloin tämä sisäinen ilmastojärjestelmän sisäinen vaihtelu on huomattavan korostettu. Se vaikuttaa hyvin paljon esimerkiksi juuri valtameren pintalämpötilat, samalla myös sitten ilmapaine, kenttä ja sen mukana tuuliolosuhteet, miten sää Seattlessa tai ilmasto Seattlessa kehittyy tämän vuosisadan aikana. Sitten mennään tänne eteläiselle valtamerelle, niin Tyynelle valtamerelle, ja otetaan tämmöinen kuin
vuosikymmenten keskilämpötila, pitempiaikainen, niin silloin me taas huomataan, että tämä päästöskenaario tulee mukaan selvästi voimakkaammin, mutta erityisesti tulee nämä malliin liittyvät epävarmuudet, miten tämä merialue ja sen ympäristö kehittyy niin kuin pitkän aikavälin, minkälaisia palautteita se syntyy ja miten muualla tapahtuneet palautteet heijastuu tänne alueen ilmastoon. Ja nyt kuitenkin mä sanoin, että ilmastonmuutoksella on kiire ratkaisulla, ja tämä vasemmanpuoleinen kuva kuvastaa sitä hyvin, että jos me laitetaan joku ilmastotavoite vaikka lämpötilan suhteen, joka muuten täytyy jo tässä vaiheessa heti sanoa, että jos me laitetaan tällainen 2 astetta tai 1,5 astetta, niin tällä se liittyy valtava iso virhemarginaali, missä vaiheessa ja missä ikään kuin asetuksissa se lämpötila maailmanlaajuisesti todennetaan ja täyttyy ja milloin se on tapahtunut. IPCC:ssä täytyy nyt sanoa sekin, että kun puhutaan tästä 1,5 asteen rajasta, niin se ei IPCC:n raportissa tarkoita sitä, että jonain yksittäisenä vuonna maapallon keskilämpötila on 1,5 astetta korkeampi kuin ennen teollistumisaikaa, eli 1850-luvulle verrataan. Se ei tarkoita sitä, että se on yksittäinen vuosi, vaan että se menee ikään kuin pysyvämmin tai semipysyvämmin tämän 1,5 asteen yli. Mutta mä tiedän, että heti kun se tapahtuu, että on tämä yksittäinen vuosi, niin media repeää ja siitä raportoidaan ihan valtavasti, että nyt se on sitten tapahtunut. Mutta se ei siis sitä tarkoita IPCC:n slangissa ja kielenkäytössä eikä siinä lähestymistavassa, vaan se tarkoittaa sitä, että ollaan ikään kuin siirrytty sen yläpuoliselle tasolle. No, kiire on sen vuoksi tietysti, että jos me halutaan, että tällaista vaarallista rajaa ei ylitetä lämpötilassa, jolloin moni tekijä ikään kuin eskaloituu silloin, ja näitä kynnysarvoja voidaan ylittää monessa niin kuin tämän maapallon järjestelmän eri osissa, minkä vuoksi puhutaan, että se on vaarallinen raja, niin tietysti mitä aikaisemmin me aloitetaan toimet tämän ilmastonmuutoksen hillitsemiseksi, niin ikään kuin sitä loivempia ne on tämä meidän aikahorisontti, eli me pystytään tekemään se päättäväisemmin, harkitummin ja pitkäjänteisemmin. Mutta sitten mitä lähemmäs me tullaan sitä rajaa, niin tietysti sitä nopeammin sit tarvii tämä net zero, eli tämä nollalukema päästöissä saavuttaa. Ja herää sitten kysymys, että mitä meillä on aseita tehdä se enää sitten niin nopeasti. Puhutaan hiilibudjetista, tämä carbon budget, joka on siis se määrä hiilidioksidia, mitä me voidaan ilmakehää enää päästää, jotta tämä vaarallinen raja ei ylity. Ja tätä on arvioitu nyt kirjallisuudessa hyvinkin paljon, tätä hiilibudjettia, että mikä se todellinen hiilibudjetti on. Esimerkiksi suhteessa 1,5 asteen lämpenemiseen tai 2 asteen lämpenemiseen. No tällaisia vuosilukuja on esitetty, kun 1,5 asteeseen meillä olisi noin 11 vuotta aikaa, jos niin kuin nykymenolla. Tässä on aina se, että business as usual ja 2 asteen
ylitykseen lämpötiloissa 34 vuotta aikaa nykymenolla. Mutta täällä te näette tämän, se on noin 50% todennäköisyys tälle. Eli tässä on huimat nämä rangeit, mitä kirjallisuudessa on. Että onko meillä jäljellä 300 gigatonnia vai jopa liki 3000 gigatonnia, niin nämä lukemat vaihtelee vähän riippuen mitä näitä asetuksia ja mitä mä äsken sanoin, että miten nämä eri elementit on otettu, eli tämä mallien tarkkuus, tämä sisäinen vaihtelu ja sitten erityisesti tämä sosioekonominen kehitys, että miten nämä on otettu huomioon. Ja nyt aika usein, ja sitä on ihan taulukoitukin ja laskettu, niin tutkijakunta jostain syystä on mieltynyt käyttämään tätä kaikkein äärevintä päästöpolkua näissä mallinnuksissa. Eli kun tämä päästöpolku ensin, se on ikään kuin se skenaario, mikä tulee, miten nämä sosioekonomiset faktorit ja sitten tämä koko päästöjen kehitys, ja siinä tietysti on sitten kaikki kasvihuonekaasut mukana, ei ainoastaan hiilidioksidi, mikä onkin tärkeää mun mielestä. Me alettaisiin puhua näistä muistakin, koska niiden kohdalla voi päästöjä hyvinkin tehokkaasti vähentää metaanin kohdalla, joka muuten tässä uusimmassa IPCC-raportissa oli arvioitu selvästi suuremmaksi sen vaikutus kuin aikaisemmin on ajateltu. Mutta se on jäänyt vähälle huomiolle, että metaanipäästöjä voi todella leikata hyvinkin kustannustehokkaasti ja meillä on paljon siihen olemassa niin kuin mahdollisuuksia. Mutta yhtä kaikki, tämä vaihteluväli tässä hiilibudjetissa on aika iso. Ja sitä tietysti yritetään malleilla parantaa, mutta tässä tulee tämä aleatorinen epävarmuus mukaan, että me ei kerta kaikkiaan pystytä tekemään sitä, koska tämä järjestelmä itsessään, siellä on näitä niin kuin ontologisia tekijöitä, jotka on järjestelmän sisäisessä luonteessa vaikuttavia, että se on mahdoton niin kuin ottaa yhteen viivaan, että näin tulee käymään. Ja siksi meillä on nämä haarukat aika isoja, mitä mä sanoin, että mä oon nähnyt kirjallisuudessa, että meillä on varaa, kun me nyt ollaan siis kumulatiivisesti, ihmiskunta on kerryttänyt ilmakehään noin 2800 gigatonnia hiiltä, että meillä sen jälkeen olisi varaa kerryttää, ennen kuin me tullaan tähän 1,5 asteen lämpötilanousuun, niin mä olen nähnyt kirjallisuudesta 300 gigatonnista 2800, mutta aika monet sitten arviot liikkuu siinä jossain 400-800 gigatonnin välillä. Eli kyllä tähän niin kuin luotettavuutta saadaan, mutta silti pitää muistaa, että me koko ajan pelataan todennäköisyyksillä, ja tässä on tätä epävarmuutta hyvinkin paljon. Ja tässä on vähän sitä epävarmuutta ikään kuin osoitettu, mikä tähän liittyy tähän hiilibudjetin laskentaan. Eli ensinnäkin siinä on huomattavan epävarmuuden tuo tämä ilmastoherkkyys, joka on kriittinen parametri tai kriittinen tekijä, kun me arvioidaan tätä tulevaa lämpenemiskehitystä. Ja tämä ilmastoherkkyys, climate sensitivity, sehän siis käytännössä tarkoittaa sitä, että kun hiilidioksidipitoisuus esiteolliseen nähden kaksinkertaistuu ilmakehässä, niin kuinka paljon maapallon pintalämpötilat tässä tilanteessa nousee. Ja me erotetaan kaksi tällaista ilmastoherkkyyttä. Meillä on tällainen ohimenevä ilmastoherkkyys, joka tarkoittaa sitä välitöntä
responssia, mitä maapallon lämpötilassa tulee. Ja sitten meillä on tällainen tasapainotilaan liittyvä ilmastoherkkyys, joka taas tarkoittaa sitä tilaa, joka toteutuu sen jälkeen, kun ilmakehän hiilidioksidipitoisuus on kaksinkertaistunut, niin näiden takaisin kytkentöjen kautta ehkä vuosikymmenien tai jopa vuosisatojen päästä, mikä se tilanne on lämpötilan suhteen silloin. Eli miten meret reagoi, kuinka merien kertynyt energia tai lämpö vapautuu, mitä tapahtuu maapallon kasvillisuudelle, ikiroudalle, monelle asialle, jäätiköille, heijastuvuudelle. Nämä kaikki tekijät on siellä, sekä tämä hiilen kierto että sitten tällaiset biofysikaaliset palautteet mukana. Ja me nähdään, että todellisuudessa niin täällä on aika isot nämä hännät sitten, kun me arvioidaan tätä hiilibudjettia jo pelkästään nykyistäkin, kuinka paljon me ollaan itse asiassa lisätty hiilidioksidia ilmakehään. Nyt aina hiili tai hiilidioksidi, niin jos puhutaan hiilestä, se pitää aina kertoa 3,67, että saadaan hiilidioksidin määrä. Tässä on nyt gigatonnia hiilidioksidia, eli ilmakehässä, kuinka paljon ihmiskunta on tuottanut. Sitten kun me mennään pitemmälle, niin tämä ikään kuin tämä luuta leviää. Ja täällä on näitä epävarmuustekijöitä, mitä ikään kuin tähän hiilibudjettiin liittyy. Ja kuten sanoin, niin ne voidaan jakaa näihin tällaisiin geofysikaaliseen epävarmuuteen ja sitten tähän sosioekonomiseen ja metodiseen, eli tähän mallinnusepävarmuuteen. Tässä on erilaisia arvioita. Tässä on siis yksi tutkimus, jossa on yhdellä malliperheellä arvioitu tätä ohimenevää ilmastoherkkyyttä ja saatu sitten tämän tyyppisiä lukemia per 1000 gigatonnia hiilidioksidia. Et kun ilmakehään lisätään 1000 gigatonnia hiilidioksidia, niin kuinka paljon lämpenemistä tapahtuu. Ja tässä sitten me nähdään näitä todennäköisyysjakaumia ja sitten näitä piikkiarvoja, joita sitten yleensä raportoidaan. Ja näihin voi sitten joku tutkija justiin tarttua, että no se on 0,46 astetta, kun maapallo lämpenee enemmän siinä vaiheessa, kun lisätään 1000 gigatonnia hiilidioksidia. Mutta me nähdään, että otetaan mitä tahansa niin tämmöistä tilastollista virhemarginaalia tähän mukaan, ja nämä virheet on aika isot. Ja samoin täällä tämä range, tämä kaari on aika iso. No sitten jos me katsotaan, miten eri tutkijat on tätä samaa havainnollistaneet, niin tässä on näitä tutkimuksia sitten vuodelta 2009, 2020, ja tämä tutkimus, mikä tässä nyt on Matthewsin melko uunituore tutkimus melkeinpä, niin me havaitaan, että tässä on hyvinkin isoa vaihtelua tämän parhaan arvion tai mediaanin ja sitten tämän rangein välillä. Joidenkin mallien ja tutkimusten mukaan niin lämpenemistä tapahtuisi vain 0,3 astetta, mutta siinäkin on todennäköisyysjakauma sitten ihan tuolta hyvinkin alhaisista arvoista. Ja sitten taas joissain tutkimuksissa nämä arvot on selvästi suurempia täällä ja todennäköisyydet. Ja tämä on tietysti niin hyvinkin ratkaisevaa meidän ymmärtää, että tämä epävarmuus on juuri osa pitkälle tätä ontologista epävarmuutta, plus sitten sitä mallinnukseen liittyvää epävarmuutta, että me ei pystytä ikään kuin simuloimaan järjestelmän kaltaisena.
No siitä huolimatta me nähdään esimerkiksi meidän pääpäivälehdessämme Hesarin sivuilla tällaiset ilmastolaskurit, joiden mukaan 1,5 asteen lämpenemiseen kuluu, tämä on nyt otettu, milloin tämä on syyskuussa otettu, tämä voisi päivittää nyt tämän päivän Hesarista, se ei aina ole siellä, se on aina näiden ilmastojuttujen yhteydessä, mutta Hesarin mukaan tähän 1,5 asteen lämpenemiseen, siis maapallon laajuiseen 0,5 asteen lämpenemiseen, pintalämpötilojen nousuun kuluu 7 vuotta, 103 päivää, 10 tuntia, 12 minuuttia ja 54 sekuntia. Arvatkaa, uskonko minä tähän? No ehkä jo tästä alusta voitte hyvinkin arvata, että tämä on mun mielestä pseudotiedettä. Mutta ehkä se on siis sitten taas, sitten voidaan ottaa kokonaan toisenlainen näkökulma, että ehkä tämä herättelee, laittaa ajattelemaan ja pistää ihmisiä toimimaan. Jos näin on, niin okei, niin kuin median kannalta, mutta ei tutkijan kannalta. Mä en taivu tähän tutkijana, koska mä edelleenkin näen, että tutkimuksessa totuus on suurempi arvo kuin se, että miten sitä tulosta tai totuutta mahdollisesti sovelletaan. Mä en pysty taipumaan siihen, että mä ikään kuin tekisin mittatilaustyönä tutkimusta niin, että se aikaan saisi juuri optimaalisen responssin yhteiskunnassa. Ei se voi olla tieteen mittari. Medialle se voi olla tai poliitikoille, ne voi sitten transformoida tämän meidän tiedon vaikka tällaiseen muotoon, jos ne katsoo, että tästä on jollakin hyötyä ja tämä edesauttaa asiaa. Mutta siis tieteellisesti tämähän, mä voin nyt jo sanoa, että kun tämä kellonlyömä tapahtuu, niin maa teidän jalkojenne alla ei tule romahtamaan. Tuskin huomaatte millään lailla, kun tämä lukema on tässä sivuutettu. Eli tässä mielessä tällainen ei perustu tieteeseen. Ja nyt jos me katsotaan sitten sitä toista vielä tätä ilmastoherkkyyttä, mikä on avainasia tässä, että miten me katsotaan, että kun me lisätään päästöjä, niin mitä lämpötilassa tapahtuu. Me havaitaan, että tässä maapallosysteemissä on iso määrä, mihin mä oon jo viitannut, näitä palautemekanismeja, takaisinkytkentöjä. Ja niitä on tähän hiileen ja hiilidioksidiin ja kasvihuonekaasuihin liittyen erilaisia, mitä maaperän hiilelle tapahtuu, mitä tapahtuu hajoamisprosesseissa, kun lämpötila nousee joillakin alueilla siihen ja siihen pisteeseen, mitä tapahtuu metsäpaloissa tai maisemapaloissa, miten metaani käyttäytyy, mitkä on erilaiset biogeokemialliset prosessit, jotka vaikuttaa vaikkapa rannikoilla tai merissä tai koko tässä niin kuin meidän maa-ekosysteemeissä ja myöskin merissä. Mutta sitten sen lisäksi on vielä näitä biofysikaalisia palautteita, mitä tapahtuu pilvisyydessä, mitä tapahtuu albedossa eli maanpinnan heijastuvuudessa lämpötilan nousun tuloksena, mitä tapahtuu vesihöyryn pitoisuuksissa. Vesihöyry on voimakas kasvihuonekaasu, mutta toisin kuin ilmastoskeptikot sanoo, että se selittää ilmaston lämpenemisen, niin se ei sitä suinkaan selitä, vaan se on seuraus, se on feedback, mitä siellä tapahtuu. Ja ajurit on ihmistoiminnassa hyvin pitkälle nykypäivänä meidän tavassamme muuttaa ilmakehän kaasukoostumusta, yksinkertaisesti sanottuna. Eli nyt tässä tullaan sitten tähän tasapainotilaan perustuvaan ilmastoherkkyyteen, joka ei ole siis se välitön lopputulema, joka on huomattavasti alhaisempi lämpötilalukema, jos me puhutaan siitä ohimenevästä ilmastoherkkyydestä, että mitä tapahtuu vuonna 2100 juuri silloin,
ilmastossa, niin sitä on se ohimenevä ilmastoherkkyys. Mutta tämä tasapainotilaan perustuva lähtee siitä, että sen jälkeen kun nämä systeemit on tämän hiilidioksidilisäyksen ja sen tuloksena tapahtuneen lämpenemisen seurauksena mukautuneet uusiin vallitseviin olosuhteisiin, niin miten paljon lämpötila tässä vaiheessa nousee. Ja tätä on jo pohdittu pitkän aikaa. 1800-luvun lopulla ruotsalainen Svante Arrhenius sanoi, että maapallon lämpötila tulee nousemaan noin 5,6 astetta. Siis tämä arvio on tehty 1800-luvun lopulla, vaan ettei pidä ajatella nyt, että siinä vaiheessa on noussut, vaan 5,6 astetta silloin, kun ilmakehän hiilidioksidipitoisuus kaksinkertaistuu tähän esiteolliseen nähden. No ehkä anekdoottina voisi mainita, että Arrheniushan piti tätä itse asiassa hyvänä asiana, tätä lämpenemistä, ja hän valitteli monessa kirjoituksissa, että se ei tapahdu nopeammin. Koska tässä vaiheessa kaikki näytti siltä, että me ollaan menossa kohti seuraavaa jääkautta. Meillä oli ollut pikku jääkausi, hyvinkin kylmää ja suuret nämä astronomiset kierrot ja maapallon kiertoradan muutokset viittasi siihen suuntaan, että me todellakin mennään kohti seuraavaa jääkautta, ja hän näki, että tämä hiilidioksidilisäys voisi pelastaa meidät siltä, ja sen tuloksena myöskin sadot lisääntyisi ja ihmisten hyvinvointi lisääntyy. No tottahan se on siis siinä mielessä tietysti, että hyvinvointihan me ollaan tehty fossiilisia polttamalla ja hiilidioksidia lisäämällä, että siitä me ei päässä mihinkään, ja nyt pitää vaan toivoa, että kehittyvä maailma ei seuraa meitä, vaan meidän pitää auttaa heitä valitsemaan toinen polku. 1900-luvun alussa hän korjasi tätä ennustetta ja sanoi, että se tulee olemaan noin 4 astetta, mutta se on jäänyt vähän hämärän peittoon, että mihin tämä korjaus sitten niin perustui, mutta joka tapauksessa tämän tyyppisiä lukemia esitti Svante Arrhenius. No oikeastaan sitten malleilla, ensimmäisillä tällaisilla niin yleisillä ilmastomalleilla alettiin mallintaa tätä ilmastoherkkyyttä, niin kuin Yhdysvaltain tiedeakatemian Kearney-raportti 1979, jossa annettiin sitten ensimmäinen tämmöinen ikään kuin todennäköisyys, missä lämpötiloissa liikutaan, kun hiilidioksidipitoisuus ilmakehässä kaksinkertaistuu. Ja lukemat oli noin 1,5 asteesta 4,5 asteeseen. No tämän jälkeen, niin missäs me ollaan vuodessa 2020, yli 40 vuotta on tehty työtä tämän asian eteen ja tätä rangea ikään kuin yritetty kaventaa ja tätä epävarmuutta poistaa. Ja nämä viittaa näihin IPCC:n raportteihin. 3 ekassa se oli edelleenkin tuo sama kuin Kearney-raportissa. 2007 ilmestyi 4. arviointiraportti. Siinä tämä alaosa oli nostettu 2 asteeseen, yläosa pysynyt samana, eli pikkusen oli supistunut tämä vaihteluväli, mutta sitten 2014 ilmestyneessä 5. arviointiraportissa oli taas palautettu tähän. Nyt tässä ihan uusimmassa viime vuonna ilmestyneessä järkäleessä arviointiraportti 6, niin tämä vaihteluväli on onnistuttu kaventamaan nyt, että se olisi 2,5–4 astetta. Mutta tämä oli oikeastaan perustu yhteen merkittävään tutkimukseen, joka tuli Journal of Geophysical Research-sarjassa juuri ennen tätä raportin ilmestymistä. Ja
tämä ei ole ikään kuin vielä, sanotaanko kiveen hakattu, ja tässä on nyt tullut uusimpia tutkimuksia sen mukaan, joiden pohjalta niin arviot on ollut aika erilaisia nyt, kun tätä on laskettu pikkusen eri tavalla. Mä nyt menen tähän tarkemmin, mutta tässä on käytetty sellaista Bayes-laskentamenetelmää, tilastomenetelmää, joka perustuu ei tämmöiseen niin kuin regressiopohjaiseen tilastolaskentaan, vaan siinä käytetään tämmöisiä prioreita, eli ikään kuin ennakko-oletuksia, joita laitetaan tähän matemaattiseen malliin, ja sen tuloksena saadaan todennäköisyysjakaumoja ja tällaisia a priori maailmoita sitten kehitettyä. Erittäin nerokas ja upea niin kuin matemaattinen keino, mutta tässä on tietysti se niin kuin huolena, että tässä on käytetty tämmöisiä valinnaisia prioreita, eli tähän matemaattiseen malliin on ikään kuin ekspertiisi tiedon avulla laitettu näitä ennakko-oletuksia, prioreita, ja nyt jotkut tutkijat on juuri ilmestyneissä tutkimuksissa yrittäneet käyttää objektiivisesti johdettuja prioreita, ja ne on päässyt aika erilaisiin tuloksiin, mutta yhtä kaikki, tämä on nyt se vallitseva, mutta me havaitaan, että edelleenkin tämä haarukka on iso, eli tämä on sitä ontologiaa, mistä ei tunnu pääsemään eroon. Ja sitten jos me katsotaan, että miten tämä niin kuin kaiken kaikkiaan erilaisissa tutkimuksissa on tämä tasapainotilaan perustuva ilmastoherkkyys määritetty. Täällä on tämä lämpötila-asteikko, että kuinka paljon lämpenee, kun hiilidioksidipitoisuus kaksinkertaistuu. Niin me nähdään täällä, että täällä on todella isoa hajontaa. Joissain on erityisen alhaalla ja hyvinkin pienet vaihteluvälit, ja joissain on taas valtavat vaihteluvälit, mutta tutkimuksissa sanotaan nyt se todennäköisin arvo, niin se kyllä liikkuu enemmän täällä niin kuin kakkosen tienoissa ja vähän yli kakkosessa kuin ehkä sittenkään tuolla 3-4 asteen hujakoilla. Mutta tällaisia arvoja me ei niinku juurikaan esimerkiksi mediassa nähdä, vaan nyt valitettavan usein tätä pahinta päästöskenaariota, josta IPCC itse sanoo tässä uusimmassa raportissa, että se on highly unlikely. Nimittäin se perustuu siihen, tämä pahin päästöskenaario, eli SSP 5-8,5, eli tämä on se lämpötila range, mikä tulisi. Se perustuu siihen, että vielä vuosisadan lopussa, siis tämän vuosisadan lopussa, valtaosa maapallon energiasta tuotetaan kivihiilellä, ilmastotoimia ei tehdä juuri lainkaan, ja muutenkin eletään kuin ellun kanat. Eli kuka uskoo tähän? Tämä on jo lähtökohtaisesti hyvin epätodennäköinen. Kaikki kyllä viittaa siihen, että näitä ilmastotoimia tehdään. Nyt esimerkiksi 10 isoa saastuttajamaata on pystynyt viimeisen 10 vuoden aikana laskemaan päästöjään ihan menestyksellisesti. Niissä ei ole noussut päästöt. Kyllähän tämä ihan ilmiselvä trendi on, että jos 2100 vuonna vielä me tehdään kivihiilellä valtaosa meidän energiasta, niin en pysty uskoa millään sitä. Mutta se on kuitenkin se, johon useimmat tutkimukset käyttää sitä skenaariota, sitä päästöpolkua, kun lähtökohtaisesti eniten. Se on niin kuin ihan laskettu. Ja myöskin tämä IPCC-raportti, joka itse kritisoi tai sanoo, en kritisoi, mutta sanoo, että se on highly unlikely. Kun on laskettu, että sitten ne esimerkit, mitä IPCC-raportissa on, niin niistä noin 60% perustuu tähän kaikkein äärevimpään ja niin kuin, vaarallisempaan päästöskenaarioon. Eli
Kaiken tämän tuloksena vaan että sekä epävarmuus että myöskin sitten me voidaan ikään kuin tästä epävarmuuden maailmasta niin kuin valita joitain parametreja tai joitain ikään kuin ennusteita, jotka kuitenkin näyttäisi kauhean varmalta, vaikka nämä vaihteluvälit on isoja. Ja tässä on esimerkiksi yksi tutkimus, joka nyt tuli. Tämä on aika jännä tutkimus sinänsä, koska tämä Nicholas Lewis, jonka asiantuntemusta ei varmasti mallinnuksessa ja matemaattisessa puolessa kukaan pysty kyseenalaistamaan, niin hän on täysin amatööritieteilijä. Hän ei ole missään instituutissa eikä missään työskentele. Climate Dynamics, ihan kova sarja, ilmastosarja. Hän on julkaissut paljon näitä juttuja tähän ilmastoherkkyyteen liittyen. Niin hän juuri teki tämän vastaavan tutkimuksen, mikä oli tässä uusimman IPCC-raportin taustalla, niin yrittäen käyttää näitä objektiivisia parametreja tässä, objektiivisia metodeja tämän prioreiden valinnassa tähän Bayes-malliin, ja sen tuloksena hän sanoi, että arvot 1,5 ja 2 asteen välillä on hyvinkin mahdollisia. Eli hänen laskelmissaan tämä ilmastoherkkyys painottuu selvästi alemmas kuin tuossa IPCC. Jännä nähdä, miten tämä kaikki tulee kehittyä. Toisaalta sitten taas, jos me otetaan ilman pienhiukkaset kuvioon mukaan, jos ilman pienhiukkasia ei olisi, jotka valtaosin siis viilentää ilmastoa, koska tulee sulfaatteja ja muita hiukkasia, jotka sitten estää tämän tulosäteilyn saapumisen tänne alailmakehään ja tätä maanpintaa lämmittämään, niin ilman näitä on arvioitu, että maapallon lämpötila olisi jo noussut noin 0,7 astetta tässä viimeisen 100 vuoden aikana. Eli ne on hillinnyt tätä lämpenemistä. Mutta nyt ihan uusi tutkimus myöskin tulee, joka osoittaa, että vuoden 2000 jälkeen niin nämä pienhiukkaset, viilentävät hiukkaset on selkeästi, niiden määrä on vähentynyt. Eli ne ei ole enää niin kuin hidastamassa tätä lämpenemistä. No se on tietysti ilman laadun ja ilman suojelun kannalta erinomainen asia, että meillä on parempi ilmanlaatu, meillä ei ole näitä ilmansaasteita, pienhiukkasia ilmassa. Mutta niin raakaa ja jotenkin kylmää tämä peli on tässä ilmastonmuutoksessa, että samaan aikaan kun me ollaan onnistuttu niin ilmaa parantamaan, niin me ollaan myöskin otettu pois tekijää, joka hillitsee ilmaston lämpenemistä. Eli nyt tämä ei ole niin kuin tässä ainakaan tämän tutkimuksen mukaan ja tällä aikajänteellä. Aikahan näyttää, mitä sitten tulevaisuudessa tapahtuu, että näiden pienhiukkasten suhteen, mutta se ikään kuin viilentävä vaikutus on selvästi heikentynyt tässä parin viime vuosikymmenen aikana. No nyt me tullaan kaiken tämän niin jälkeen tähän, että epävarmuushirviöön, sitä kuvataan välillä uncertainty monster ihan tieteellisessä kirjallisuudessakin. Se on ikään kuin tämä antiikin tällainen hydra-hirviö, jolla oli monta päätä. Ja tälle hirviölle oli tunnusomasta se, että kun katkaisi yhden noista päästä, niin se kasvatti heti tilalle uuden pään tai parikin päätä. Eli se on kummallinen asia tässä tieteessä, niin jos me luullaan, että me ollaan jossain kohtaa pystytty tämä ikään kuin tämä virhelähde tai epävarmuus leikkaamaan pois, niin sitten se putkahtaa, uusi pää putkahtaa jossain muualla. Eli se on ikään kuin sisään rakennettu kaikkeen tieteen tekemiseen ja myös tähän ilmastonmuutostutkimukseen ja ilmatieteeseen. Tämä on hyvä muistaa. Ja nyt sitten iso kysymys on, että kuinka tämän epävarmuuden keskellä meidän pitäisi toimia. No ensinnäkin ne pitäisi tunnustaa ja tunnistaa mun mielestä.
että epävarmuuksista ja näistä virhemarginaaleista ei kannata kiemurrella ehdoin tahdoin eroon. Se ei ole niin musta hyvää tiedettä, vaan päinvastoin, että se on se timantti, että me tunnistetaan myöskin virhelähteet, me tunnistetaan epävarmuus. Se tekee meidän tieteestä uskottavaa, luotettavaa. Ja sen vuoksi menetelmät, joilla me pystytään tunnistamaan virhettä, niin on kullanarvoisia. No sitten toinen seikka. Tämä hirviö voidaan kesyttää. Sen kanssa voi oppia elämään. Ja se tarkoittaa sitä, että koko meidän yhteiskunta pitäisi ikään kuin lähteä tästä regressiosuorasta ja näistä tarkoista lukemista, totuttautua elämään erilaisten riskien maailmassa. Tässä on loistava musta Dostojevskin kirjoituksia kellarista tai Kellariloukku, sen nimi on myös toinen nimi, mun yksi lempikirjojani, niin siinä on loistavasti sanottu, että myönnän, että 2 kertaa 2 on erinomainen juttu, mutta jos kerran ruvetaan ylistämään kaikkia, niin myös 2 kertaa 2 on 5, on välistä aivan ihana asia. No ehkä tällä tavalla me voitaisiin tämä epävarmuuskin ottaa hanskaan, niin että se olisi meillä niin kuin koulukasvatuksesta ja sivistyksestä lähtien oppimista elää eri riskien maailmassa, on ne sitten mihin suuntaan tahansa ne riskit, mutta että me opitaan tällainen tapa ja politiikan pitäisi oppia sopeutumaan erilaisiin riskeihin ja kehittää menetelmiä. Siinä on paljon olemassa niin kuin riskinhallintamenetelmiä, mutta poliitikot toistaiseksi ne on halunnut vain näitä numeroita, että ne pystyy niin kuin yhden kaavan mukaan elämään. Ja sitten jos tapahtuu jotain yllättävää, sitten ollaan niin kuin vähän tämän koronapandemian kanssa, että kukaan ei tiedä pitkään aikaa mitä tehdään ja eihän se meitä suomalaisia koske, kuten muistetaan nämä ensimmäiset lausunnot. Eli riskien hallinta, riskien näkeminen, epävarmuuden kesyttäminen, teekin siitä ystäväsi. Se ei ole vihollinen, vaan se on ystävä. Ja sitten kolmanneksi, nämä epävarmuudet tekee mun mielestäni nämä ilmastotoimet entistä välttämättömämmäksi. Että ilmastonmuutos on torjuttava ei siksi, että me tiedämme yksityiskohtaisesti, mihin se meidät johtaa tai koko planeetan, vaan siksi, ettemme tiedä, minne se meidät ja koko planeettamme vie. Eli siksi se on todella tärkeää torjua, koska nämä riskit moneen suuntaan on suuret ja meidän tietomme on vajavainen. Sen takia tällainen niin kuin ennakoiva riskien hallinta on järkevää ja siihen pitää erityisesti keskittyä sitä torjumaan. No tässä on joitain, mä nyt näytän vain sen, että mitä nykyisin tieteessä niin kuin ajatellaan, että mitkä elementit kuuluu niin kuin vakavasti otettavaa tieteeseen. Ja siellä on nämä toistettavuudet, logiikka, todennäköisyydet, intellektuaalinen rehellisyys ja virheanalyysi. Vain tämän kautta syntyy niin kuin vakavasti otettavaa tiedettä ja tunnistamalla ja tunnustamalla virheet. Tällaiset tutkijat kuin John Kay ja Mervyn King, John Kay on London School of Economicsin taloustieteen professori, ne on kehittänyt jopa tämmöisen termin kuin radikaali epävarmuus. Et se on, juuri tässä on, niin kuin, ystävystytty tämän epävarmuuden kanssa ja tehty siitä niin kuin kaveri, ei enää vihollinen, vaan se on luovuuden ja hyödyn niin kuin lähtökohta, tämä radikaali epävarmuus, mikä meillä liittyy tulevaisuuteen ja jopa nykyaikaan. Se ei enää kaikkeen mittaukseenkin liittyy epävarmuus tieteessä. Se on aina rangeit olemassa, että me ei niin kuin sieltä päässä mitenkään eroon. Mutta sitten kun me ajatellaan näitä tulevaisuuksia ja mahdollisuuksia, niin tästä voi todella tehdä niin kuin ystävän niin, että meillä on vaihtoehtoisia tulevaisuuksia, joihin varaudutaan. Ja
ehkä hyvä uutinen tässä on se, että siinä vaiheessa kun saavutetaan nolla lukema päästöissä, niin kaikkien malliajojen mukaan niin ilmasto alkaa nopeasti muuttua ja tämä lämpenemiskehitys pysähtyy. Eli se on siitä huolimatta, että nämä ikään kuin responssit, palautteet on tuntemattomia, mitä tapahtuu vuosikymmenien aikana, mutta meille tulee niin paljon kompensoivia tekijöitä, kun päästöt vähennetään, että lämpötila stabiloituu siinä vaiheessa ja alkaa palautuminen, kun päästöt lopetetaan. Että se on hyvä uutinen, rohkaiskoon se meitä siihen. Ja sitten vielä Pekka Puupää lopuksi tähän. Varmoahan se on, mikä ei ole epävarmoa. Näin Puupää toisteli aika monessa elokuvassa. Ja nyt sitten meillä on vissiin muutama minuutti. Menihän tähän aikaan ihan hirveästi. Niin. No kiitos. Hyvä. Niin tässä voi esittää nyt muutamia kysymyksiä. Joo. Sellaisia kilttejä kysymyksiä. Mä en nyt kyllä siihen osaa sanoa. Ei ole päällä. Mä voin tietysti toistaakin kysymyksen, jollei se ole, ja luentojahan nyt tässä ei kilpailevia luentoja sallitakaan. Et pitää olla napakka kysymys niin mä voin sen täällä toistaa, jos. No, mutta mulla on nyt tässä tää. Okei. No mutta jos on lyhyt kysymys, niin mä toistan sen testani. Siellä vaan ole hyvä. Joo, no, eli kysymys, että tällaisen poliittisen korrektiuden ja analyyttisuuden välinen ristiriita ja miten se dilemma, miten se tiedeyhteisössä heijastuu. Niin mun mielestä se McKensin varmuusloukku on aika hyvä kuvastamaan sitä, että kyllä mä niin näen, että tämä epävarmuus on yleisesti ottaen hyvinkin tunnistettu ja tunnustettu niin kuin tiedeyhteisössä ja kun liikkuu noissa tiedekokouksissa, niin kyllähän siellä on kiivastakin keskustelua ja musta se on todella hyvä asia. Mutta heti kun me nähdään, että kun se tieto menee sinne soveltajiin tai sen käyttäjiin tai politiikan päätöksentekoon, niin kyllä se helposti niin kuin redusoituu ja kapenee ja ikään kuin tulee yksiulotteiseksi se tieto, mikä on alun perin moniulotteista. Mutta nyt tässä on tämä valitettava, että kun tässä on nämä skeptikot, tai jotkut kutsuu denialistit, ja mukana, niin tähän nyt on sitten tullut myöskin, täytyy sanoa, että myös niin kuin toiselta puolelta tällainen alarmistien joukko, ja että tämä polarisaatio ikään kuin rajoittaa tätä tieteen vapautta hirveästi.
ihmiset ei uskalla niin kuin sanoa mitään kriittistä tai tuoda näitä epävarmuuksia, ettei niitä vain heitä luettaisi sitten niin kuin denialisteiksi tai skeptikoiksi, koska tämä alarmistiporukka ei suvaitse minkäännäköistä epävarmuuden tunnistamista missään, vaan kaikki on varmaa ja me ollaan menossa kohti tuhoa ja sillä lämpötilamäärällä. Tämä niinku kehystäminen, koko ilmastonmuutoksen kehystäminen näillä niinku kahdella eri tavalla, että on skeptikot ja nämä alarmistit, niin mun mielestä se kaventaa jatkuvasti tätä tiedeyhteisön myöskin sisäistä keskustelua. Ja mä joudun sanoa, että kun mä oon tuonut esimerkiksi tämän tyyppisiä asioita esille, niin kyllähän mäkin olen saanut, jos minkä näköisiä syytöksiä, että sä oot skeptikkojen tukija ja muuta, että nyt ne tulkitsee nämä eri tavalla. No en mä voi ottaa vastuuta siitä, millä tavalla he sitten tämän tulkitsee, jos mä pysyn siinä, mikä on niin kuin tieteessä vallalla oleva käsitys ja miten tiede operoi, niin kuin klassinen tiede, se pitää operoida niin kuin objektiivisesti, toistettavasti ja riippumattomasti niin kuin mistään äänestää. Ei tiede voi ottaa niin kuin poliittista korrektiutta esimerkiksi normikseen. Mutta tiede voi mennä niin kuin monessa suhteessa politiikan mukaan, niin kuin muistetaan vaikka Ahnenerbe-porukka Natsi-Saksan aikana, niin sehän ei koskenut vain jotain pientä osaa tiedettä, vaan melkein kaikki tieteenalat meni natsi-ideologiaan mukaan. Ja tässä mielessä on niin kuin tosi mun mielestä tärkeä se, että tieteen integriteettiä vaalitaan. Ja mun mielestä tämä mun puhe oli, tai ainakin halusin sen, että se on nimenomaan tieteen integriteetin vaalimista. Ja tässä mielessä musta tällaista keskustelua ja vapausasteita tarvitaan lisää niin, että ei leimauduta eikä pelätä sitä leimautumista. Mä en nyt hirveästi pelkää sitä, niin mä voin niin kuin puhua näin, mutta mä tiedän, että monet pelkää ja se on ihan kauheata, jos joku tuolla Twitterissä haukkuu, että sä ootkin skeptikko tai sitten, että sä oot joku alarmisti. Mua on haukuttu molempiin suuntiin. Välillä mä oon niin kuin hirveä alarmisti, että kukakohan ympäristöjärjestöt onkin palkan maksaa ja tämän tyyppistä on tullut niin kuin sinne toiseen suuntaan ja sitten taas toisaalta on, että on sitten yhtäkkiä joku piiloskeptikko tai jotain vastaavaa, syytöksiä. Molempiin suuntiin on saanut syytöksiä. Ja, kiitoksia ja kiitos luennoitsijalle oikein mielenkiintoisesta uudesta avauksesta tähän matematiikan maailmaan. Tuli vaan mieleen se, että kun kuitenkin tämä mallintaminen aina koulussa sanotaan, että se on sitä, joka ei koskaan ole totta, mutta kuitenkin se aina antaa sitä suuntaa. Niin nyt sitten tässä, kun viittasit vähän siihen, että tämä perusongelma on nyt justiin tämä, että me ei siedetä sitä epävarmuutta, niin eikö tämä koko ongelma on nyt siinä, miten me opetetaan matematiikkaa, että me ei hyväksytä sitä, että jokaisella on se oma näkökulma siihen, mitä se valitsee tutkittavaksi ja siitä huolimatta, että meillä on tämä objektiivisuuden vaade. Jos me pystyttäisiin hyväksymään se, että jokainen katsoo kuitenkin niitä havaintomaailmassaan ne havainnot, mitkä nyt näkyy noistakin tuloksista, että se on se niin kuin vallitseva tila ja ne pitäisi päästä nyt keskustelemaan. Eli meidän ei nyt pitäisikään vaalia enää näitä hierarkioita, joita sitten kuitenkin tämä tiede koko ajan yrittää ylläpitää, vaan lähdettäisiin tämän ilmastonmuutosajatuksen kanssa nyt enemmän tänne vuorovaikutuksen maailmaan. Kyllä. Joo. Mä näen, että toiminta on ihan välttämätöntä ja tarvitaan niin kuin kaikkia tahoja ja ei kaikkien tarvitse näitä hienosäätöjä ymmärtää, mitä näihin malleihin
tai ilmastonmuutokseen yleisesti liittyy. Me kuitenkin tiedetään se, ja ollaan tiedetty jo vuosikymmeniä, että ilmasto lämpenee. Se lämpenee vääjäämättömästi ihmistoiminnan seurauksena sekä maankäytön että kasvihuonekaasujen päästöjen lisäyksenä. Minusta se on ihan riittävä tieto niin kuin toimintaan, että se sitten, että kuinka paljon se nyt lopulta lämpenee, niin se on sitten eri kysymys. Mutta sitten taas tieteen harjoittajana, niin totta kai mä haluan vaalia sitä, että tieteen uskottavuus säilyy jatkossakin, että jos me esimerkiksi kehystetään ilmastonmuutos nyt tällaiseen niin kuin välittömään muutaman vuosikymmenen maailmanlopun tarinaa, niin mitä se loppujen lopuksi tekee sitten tieteelle, tieteen uskottavuudelle niin kuin pitkässä juoksussa, en näe sitä hyvänä. Ja siksi mä niin kuin vaalin sitä integriteettiä, mutta tietoahan meillä on niin kuin ihan riittämiä, ja se on niin kuin siitä voi sanoa, että tiedeyhteisö on yksimielinen, että ilmasto lämpenee ja se tulee lämpenemään jatkossakin, ja ihminen on sen suurin syypää tällä hetkellä. Tämä kysymys on niin suuri, että mielellään sitä vain pohdiskelisi. Anteeksi, äänessä on jotakin vika nyt, vähän niin kuin johdossa. Koskaan tämän maapallon historiassa, koskaan aikaisemmin ei ole ihminen vaikuttanut tähän maapalloon, ympäristöönsä ja omaan elämänsä niin kuin nyt nykyaikana. Ei koskaan aikaisemmin. Tämä on ainutkertaista. Ja siinä kehityksessä, mikä on johtanut tähän tämän päivän ongelmiin, niin siinä tiede on ollut hyvin ratkaisevassa osassa, tiede ja teknologia. Eikö vain? Kyllä. Niin rupeaa pohtimaan, että jos tiede on ollut tässä yhtenä osallisena, siis ikään kuin syypäänä, niin kuinka tiede pystyy sitten ikään kuin kääntämään suuntaansa, ratkaisemaan nämä ongelmat, joita se on ollut synnyttämässä. Onko tieteen olemuksessa sellaista, että se pystyisi kääntämään tämän kehityksen suuntaan? Tämä on tällainen filosofinen kysymys, joka sopii hyvin tänä iltana esittää. Tätä minä haluaisin pohtia ja kaikkien pohtia. Ja minä olen hyvin pessimistinen. En halua olla siinä äärijoukossa, mutta olen äärettömän pessimistinen kyllä ihmiskunnan. Eikä oikeastaan pitäisi puhua ihmiskunnasta, vaan maapallon tulevaisuudesta, kun tiedämme myös tämän luonnon yhä kiihtyvän yksipuolistumisen, siis lajikadot ja muut. Kyllä. Joo, tämä on erittäin hyvä näkökohta, ja multa ilmestyi kirja tässä jokin aika sitten. Mä oon huono markkinoimaan, mun olisi pitänyt ottaa se ilman muuta tänne, mutta mä laitan sen nyt tähän, jos ette vielä tunne, niin tällainen kirja kuin Tämä ihmisen luonto, jossa mä oon pohtinut näitä kysymyksiä hyvinkin laajasti, ja myöskin tämän luontokadon ja ihmisen ikään kuin hallinnan ja ilmastonmuutoksen ja näitä välisiä yhteyksiä. Ja hankkikaa ihmeessä tuo kirja, koska tämä on iso kysymys, siihen on vaikea nyt tässä heti vastata niin kuin ja lyhyesti, mutta tämä kirja on kaikissa kirjakaupoissa kyllä, niin Tämä ihmisen luonto, jos muistatte Pekka Kuusen kirja Tämä ihmisen maailma, niin tämä on nyt sitten yhtä kova ja ajankohtainen kirja tälle ajalle. Ne on saanut tosi paljon palautetta siitä. Mä olen käsitellyt näitä ja myöskin tätä epävarmuutta, monia asioita tässä kirjassani. Mutta ihan jos nyt noin lyhyesti sanoo, niin ei meillä ole mitään muuta toivoa kuin se, että jos ihmiskunta
ihmiskunta on niin kuin pystynyt viemään meidät tähän jamaan, missä me ollaan tällä hetkellä, niin ei voi kun toivoa, että se pystyy myöskin viemään meidät sieltä pois. Ja mä niin kuin uskon kyllä, että just kun tuossa puhuttiin tuosta radikaalista epävarmuudesta ja sen synnyttämästä luovuudesta ja muusta, että kyllä ihminen on myöskin hämmästyttävän luova, että se, että meitä on 8 miljardia kohta täällä, niin ei se ole pelkästään osoitus siitä, että me ollaan hurjia sikiämään, vaan kyllä tässä niin jotain muutakin on, että me ollaan näin pitkälle menestytty, me ollaan onnistuttu synnyttää tämä antroposeeni, joka on ihmisen valtakausi, jolloin ihminen on muuttanut kaikkia systeemeitä ja ilmakehästä lähtien. Mutta silti mä oon optimisti, mä uskon, että ihminen pystyy tulemaan myöskin ulos tästä luovuudella, nerokkuudella, päättäväisyydellä ja yhteistyöllä. Ja mä näen myöskin sen, että kaikkia ei tarvita tähän ilmastotalkoisiin. Että me liikaa laitetaan energiaa näiden skeptikoiden vakuutteluun, ja siksi ehkä me tehdään näitä maailmanlopunkin, että herätkää nyt, hiivatti jo vihdoinkin, että näettekö te, että tätä ja tätä tapahtuu siellä ja siellä. Ja ne on kaikki tähdätty siihen, että me vakuutellaan näitä skeptikoita. Unohdetaan skeptikot, ja me, jotka ollaan herätty ja ymmärretään tämä, niin toimitaan me. Samalla kun se stadion aalto lähti niin muutamasta ihmisestä, kun stadionilla se yhtäkkiä leviää, 10 000 päinen yleisö tekee sitä. Samalla se lähtee niin kuin, mä uskon, että ne, ketkä on herännyt, niin me toimitaan, vaikutetaan päättäjiin, tehdään oikeita asioita, kehitetään myöskin tieteessä näitä niin kuin konsteja, menetelmiä, lähtien ihan hiilidioksidin sieppaamisesta ilmakehästä pois ja nielujen vahvistamista, luonnon menetelmistä, sitten näiden päästövähennyksiin, mikä sekin voidaan tehdä järkevästi sektoreittain tai suurimpiin saastuttajiin kohdistua, ja tämä hiilen korvaaminen. Nämä kaikki toimet, ja otetaan nämä lyhytikäiset ilmastovaikuttajat, metaanit ja musta hiili mukaan, ja sitten vielä säästetään energiaa, ja sitten voi vahingossakin tapahtua, niin kuin Montrealin sopimuksen kautta, epäsuorasti hillitty ilmastonmuutosta tosi paljon. Niin kaikki nämä, kun mä ajattelen, niin mä näen niin kuin valtavat mahdollisuudet, että me pystytään tästä niin kuin nousemaan myöskin pois siitä kurimuksista, mihin me ollaan itsemme saatettu. Mä oon optimisti ja haluan sitä levittää myöskin, että asioille on tehtävissä. Maailmanloppua ei ole julistettu eikä se ole tulossa. Joo, mun kysymys on ehkä vähemmän filosofinen, enemmän konkreettinen, että liittyen tähän wicked problemin määrittelyyn, että mikä se oikeasti tässä kontekstissa on. Ja sä mainitsit tuossa luennon aikana, että meillähän on ratkaisu, että lopetetaan kivihiilen käyttö globaalisti. Ja ongelma olisikin ratkaistu, että siinä mielessä se ei ole kovin wicked anymore. Mutta se on todellakin wicked, koska se kivihiili on kaikessa tässä mukana. Se ei ole vain joku kylmähuone tai jääkaappi, mikä sulla on, vaan koko meidän materiaalinen todellisuus, tavarat, tuotteet ja kaikki on tehty sillä. Niin siksi se on se wicked. Mutta mun kysymys liittyy siihen, että mehän suunnilleen tiedämme, mitä meidän täytyy tehdä EU:ssa, ja meillä on tietyt tavoitteet, mitä me niin pyritään niin toteuttamaan, mutta ongelma on se, että miten me saadaan globaalilla tasolla muut maat siis tämän suunnitelman piiriin, niin onko sulla jotain sellaisia niin kuin konkreettisia keinoja? Sä mainitsit, että pitää saada kehittyvät maat tähän kanssa mukaan, niin mitä on semmoisia niin konkreettisia keinoja, että me toteutetaan se ja saadaan tosiaankin globaalilla tasolla kivihiilikäyttö esimerkiksi lopetettua? Niin kuin? Joo, tämä on taas niin kuin ihan valtava laaja kysymys. Se ei tapahdu siis, meillä ei ole mitään yhtä keinoa, vaan se on koko potpourri, keinovalikoima. Mutta mun mielestä paljon enemmän kuin se, että me nyt tähdätään siihen, että Suomen energia tuotetaan tasan 100%
puhtaalla tavalla, että me mennään siitä 90 siihen 100 ja kaikki paukut siihen, niin paljon mieluummin niin autetaan Afrikkaa ja näitä kehittyviä maita. Kehitetään sellaista teknologiaa ja sellaisia mahdollisuuksia lähtien ihan polttouuneista auringolla ruoan valmistamiseen, näitä upeita uunikeksintöjä ja muita. Näitä lähdetään viemään ja autetaan. Nyt Euroopankin pitäisi tehdä nimenomaan näissä kehittyvissä maissa niin kuin tosi paljon työtä, ja siihen on paljon olemassa, niin kuin myöskin metsän kasvatus, mikä parantaa maatilojen tuottoa. Mulla on hyviä esimerkkejä tuossa kirjassa, esimerkiksi sellaisesta Forest Makerista, Tony Rinaudo, joka on australialainen kaveri, joka ei missään oikeastaan puhu ilmastonmuutoksesta, vaan hän puhuu elinolosuhteiden parantamisesta. Saanut menetelmällään, jossa ei istuteta yhtä ainutta uutta puuta, vaan herätetään hiekan alla tai piilossa oleva elämä eloon, kannot, taimet ynnä muuta. Hän on saanut valtavia tuloksia metsien lisääntymisessä, erityisesti niin tuossa Sahelin eteläpuoleisessa maailmassa. Tällaisia esimerkkejä on niin paljon, että me voidaan tehdä oikeasti paljon tänne ja kehittää sellaista teknologiaa, joka on helposti ja halvalla implementoitava. Että sehän näissä fossiilisissa on tämä kirottu juttu, että ne on äärimmäisen tehokkaita. Ne on niin pieneen tilaan pakattu valtava määrä energiaa, ja sitten ne kuitenkin suhteellisesti niin halvalla ja pientä pinta-alaa käyttäen niin otetaan käyttöön. Meidän pitää tälle kehittää kompensoivia, pienydinvoimaloita, fuusiovoima ynnä muuta. Näitä, joilla pystytään niin haastamaan kivihiili ja kaikki uusiutuvat ja nämä muut mukaan tähän peliin. Selvä. Kiitos. Nyt tuli ratkaistua. Sekin ongelma siitä. Toiveikkuuteen on hyvä lopettaa. Valitettavasti me joudutaan nyt keskeyttämään tämä mielenkiintoinen keskustelu, joka varmasti olisi jatkunut vielä pitkään, ja asiantuntevat ja tietävät vastaukset. Ja toivon mukaan nyt osataan epävarmuuksien keskellä vähän paremmin suunnistaa, ja tästä talosta joudutaan nyt lähtemään, niin sen takia ikävä kyllä tämä on nyt lopetettava tämä tilaisuus, mutta kiitos esittelystä. Kiitos paljon, ja kotimatkalla, en tiedä onko akateeminen vielä auki, niin toi kirja kainaloon, niin siellä on lisää juttua ja todella merkittävää. Hyvä.